Ja miksi mä halusin tähän Naisurat-hankkeeseen mukaan? Aina havahtuu siihen, että asiat on niin itsestäänselviä ja kuvittelee, että kaikki tietää kaikki. Ja halusin varmistua siitä. Ja aivan oikein näiden Jyväskylän tutkimuksien myötä, niin meidän dokumentit on ehkä aika riittäviä, mutta hyvin vähän tunnettuja. Ja olen kovasti miettinyt, että miten tästä eteenpäin. Mä haluaisin kehittää jonkun pelin. Pelillistäminen on nykyään, en nyt sanoisi muotia, mutta se on koettu hyväksi keinoksi jakaa tietoa. Joku, jolla tasa-arvokysymyksiä tsekattaisiin joko perehdyttämisen yhteydessä tai sitten säännönmukaisesti työpaikkaselvitysten tai näiden työyhteisökyselyjen kanssa. Meillä on tavoitteena vielä tänä syksynä niin käydä yhteinen keskustelu tasa-arvoasioista meidän kaupungin korkeimman poliittisen johdon ja virkamiesjohdon kanssa. Meillä on vielä tavoitteena vastuuttaa tasa-arvohenkilöt jokaiseen työyhteisöön ja toimimaan siinä työyhteisön ja esimiehen apuna. Me ollaan monessa muussakin hankkeessa mukana, muun muassa tämmöinen omaishoitajuutta tukeva hanke. Ja kuinka ollakaan kaikki omaishoitajina toimivat toistaiseksi ovat naisia, niin me halutaan tarjota työnantajana vertaistukea ja tiettyä voimaantumismahdollisuutta tälle henkilökunnalle ja jakaa tietoa kaikille.